Henkilöauton jälkiasennettavat madalusjouset laskevat autoa 2-3 senttiin mallista riippuen. Madaltumisen myötä auton painopistekin siirtyy alemmas. Tämän uuden urheilullisemman ilmeen lisäksi madalusjousilla saadaan ajo-ominaisuuksiin huomattavaa parannusta. Esimerkiksi auton käsiteltävyys väistötilanteessa paranee. No, me voidaan lähteä liikkeelle siitä, että kun auto mataloituu hieman, niin myöskin painopiste siirtyy alemmas, jolloin kaarekäyttäytyminen paranee. Väistötilanteessa auto tulee hieman tarkemmaksi ajaa. Ja kun auto lähtee tavallaan tämmöisellä niin kuin vakioalustalla kallistelemaan ja heuriliikkeessä erittäin helposti, niin tämmöisellä madallussarilla, joka on progressiivinen, niin mitä enemmän se auto kallistuu, sen jäykemmäksi se jousi myöskin muodostuu. Vakiojousituksella varustettu auto kallistuu väistötilanteessa huomattavasti enemmän. Tilannenopeuden ollessa hiemankin liian suuri, kallistuminen voi aiheuttaa sivuluisun. Jarrutusmatkat saattaa jopa 1,5 metriäkin lyhentyä, joka johtuu siitä, että auto niijaa vähemmän, jolloin me saadaan myöskin takapyörällä vähän enemmän pitoa, pyöräkuormaa, ja se taas aiheuttaa sen, että se auto pysähtyy nopeammin, ja totta kai myöskin taas painopiste tulee mukaan tähänkin asiaan. Aiemmin madallusjouset olivat epämiellyttäviä ajaa esimerkiksi Mukulakivikadulla, koska ne olivat todella pintakovia. Nykyaikaiset progressiiviset jouset täristävät vähemmän kuin vanhanmalliset madallusjouset. Progressiivisilla jousilla auton kuormauskyky on sama kuin tavallisilla jousilla. Painavaksi kuormatun auton pakoputki ei mökkitielläkään kolise maahan. Suurella kuormalla jäykemmät jouset myös tasapainottuvat auton huojumista. Ei-progressiivisilla madallusjousilla pohjakosketus on todennäköisempi. Madallusjousien tulee olla viranomaisten hyväksymiä TYFF-merkittyjä jousia. Ajaminen jousilla, jotka eivät ole TYFF-hyväksyttyjä, saattaa olla hyvin vaarallista. Kyllähän ensimmäinen tilanne on se, että jos autossa on ikään kuin tämmöiset halot laitettu sinne jousien tilanne, niin kyllähän ne liikenneturvallisuuden kannalta on voisi sanoa, että hengenvaaralliset. Madallusjouset on periaatteessa mahdollista asentaa itse, mutta renkaiden suuntaukset kannattaa jättää ammattilaisen puuhaksi. Ilman suuntauksia madallusjousien ominaisuuksista ei ole paljon apua. Suuntaamattomat renkaat vievät madallusjousien tuoman paremman ajotuntuman.